Hyvää huomenta minunkin puolestani. Se on mukava huomata, että suomalainen yhteiskunta menee täysin sekaisin, kun sataa lunta, ja jotkut ovat päättäneet kertoa, mitä mieltä he ovat asioista. Ja nyt voisi ajatella, että ehkä tämä monitoimijainen arviointimalli saattaa olla sellainen, joka seuraavan kerran ravistelee meitä tämän lumisateen jälkeen, että mitä tuleman pitää. On tosi kiitollinen siitä, että tällainen tilaisuus on, ja on päästy tähän rooliin myös avaamaan tämän seminaarin ja tämän työpajan ja yhteisen keskustelun siitä, että mitä tämä monitoimijainen arviointimalli sitten meidän ammattilaisten kesken ja yhdessä asiakkaiden kanssa sitten tulevaisuudessa voisi ollakaan. Tähän valmistautuessani niin tutustuin siihen materiaaliin, joka tästä on tehty, se kooste, ja se oli äärimmäisen mielenkiintoista luettavaa. Ja olen tosi iloinen siitä, että tämä monitoimijaisuus on otettu sellaiseksi kulmakiveksi tähän lasten perheiden palvelujen kehittämiseen ja tähän reformiin, uudistukseen, mitä ollaan nyt tekemässä. Ja että se näkyy niin siellä varhaisen tuen vaiheessa kuin sitten niissä vahvemman tuen palveluissakin. Mä sekä siinä lasten ja edustan lasten sosiaali- ja terveyspalveluja, on mukana tiiviisti sote-valmistelussa ja LAPE-työssä. Ja mä oon huomannut, että tässä työssä ei näitä LAPEn tavoitteita tarvitse kenellekään perustella erikseen. Ammattilaiset tietää, että nykypäivän asiakasta ei auteta perinteisin keinoin. Tämmöisen monitoimijaisuuden perään jopa kuulutetaan. Mutta miksi sitä sitten ei ole jo tehty aikaisemmin? Miksi saumattoman yhteistyön ja monitoimijuuden tavoite tuntuu joskus arkipäivässä tosi äärimmäisen vaikealta asialta ja kaukaiselta saavuttaa? Mä voisin väittää tässä, että me ollaan itse tehty meidän palvelujärjestelmästä professiokeskeisen ja asiantuntijuuden perustuvan instituuten, jossa valitettavasti oman työn, työolosuhteiden, kollegojen ja asiantuntijan vallan edut menevät osin asiakkaan ja yleisen yhteiskunnan edun edelle. En halua nyt tahallani provosoida, mutta olen tässä sote- ja LAPE-valmistelussa törmännyt jonkun verran sellaisiin tilanteisiin, jossa oman organisaation rajoja puolustellaan, eikä nähdä sen ulkopuolella, eikä varsinkaan perheiden ja lasten näkökulmasta. Olen varmasti itsekin yksi niistä, joiden on vaikea mennä mukavuusalueen ulkopuolelle, enkä ollenkaan väitä, etten itse tai oma organisaatioissa syyllistyisi samaan. Selvitys monitoimijaisen arvioinnin viitekehyksistä jätti kuitenkin mieleeni monta kysymystä ja näitä yhteistyön esteiden pohdintoja. Nykyinenkin lainsäädäntö sekä sosiaali- ja terveydenhuollon, mutta myös varhaiskasvatuksen ja koulun oppilashuollon näkökulmasta mahdollistaa ja itse asiassa velvoittaa yhteistyöhön. Esimerkiksi lastensuojelulaissa sanotaan, terveyskeskuksen ja sairaanhoitopiirin on annettava lapsi- ja perhekohtaisessa lastensuojelussa asiantuntija-apua. On annettava ja tarvittaessa järjestettävä, on järjestettävä siis, lapsen tutkimus sekä hoito- ja terapiapalveluja lapselle. Miten silti lastensuojelun puolelta tulee palautetta siitä, että palvelut eivät toimi, lastensuojelu joutuu paikkaamaan esimerkiksi psykiatrisen palvelun puutetta ja toisaalla terveydenhuollossa koetaan, että lastensuojelu ei kuitenkaan riittävällä tavalla hoida tehtäviään, lapsen kotiolosuhteet eivät vakiinnu ja sen takia ei pystytä sitten terapiatyötä ja heidän palveluitaan aloittamaan. Mutta on tosi onnellinen myös siitä, että nämä kärjistykset näistä niin kuin epäkohdista, niin niihin on alettu löytämään jo yhteisiä keinoja ylittää. Et esimerkiksi Tampereella on yhteistyössä sairaanhoitopiirin TAUSin lastenpsykiatrian kanssa kehitetty yhteinen malli siihen, että miten neuvotteluja vedetään, miten niistä tehdään yhteinen palvelusuunnitelma sille lapselle ja mitä se käytännössä tarkoittaa. Voi olla aika pieni asia tavallaan isossa kuvassa, mutta toisaalta juuri niitä aitoja avauksia, joilla se aito yhteistyö ja monitoimijaisuus sitten tulevaisuudessakin, minkä perustalla se niin kuin tulevaisuudessakin sitten niin kuin lepää. Lisäksi tuota selvitystä, kun sitten luin tänne tullessani, niin pohdin, että mitä tämä monitoimijainen arviointi oikeasti on. Siellä kuvattiin hyvin se viitekehys, ja varmasti esimerkiksi tämän päivän aikana niin sen ympärille alkaa tulla ja syntyä todellisia toimintamalleja ja innovaatioita. Mutta mietin kuitenkin sitä, että tätä arviointisanaa, että joskus sitäkin pidetään nykyään vähän sellaisena sanana, että onko meillä nyt arviointitahoja tosi paljon, ja onko meillä liian vähän rinnallakulkijoita. Onko meillä liian paljon havaitsijoita, liian vähän kohtaajia ja auttajia. Jos yhdessä monitoimijaisesti arvioidaan, kuka hoitaa ja tuleeko asiakkaan lapsen perheen ja lapsen vanhemman ja tai toisaalta hoitavan tahon näkökulma riittävästi kuulluksi.
Toinen asia on lapsen näkökulma ja äänen tuominen esille. On äärimmäisen hyvä tämä näkökulman vaihto. Eli kun ajatellaan vanhaa lastensuojelulakia, niin sitä joskus sanottiin vanhempainsuojelulaiksi. Mutta nyt tämä laki sekä ammattilaisia ohjaava muu alan tutkimus ja kehittäminen tuo lapsen näkökulman esille. Tätä suuntausta ei tosiaankaan kukaan varmasti halua siihen takaisinpäin. Mutta heitän kuitenkin sellaisen ajatuksen ilmoille, että muistammeko riittävästi auttaa vanhempia. Onko aikuisille tarkoitettu palvelut riittävän hyviä heidän auttamisekseen niin, että voivat paremmin turvata lapsen kasvun ja kehityksen? Onko aikuisten palvelujärjestelmä riittävän hyvin mukana lastensuojelua tehtäessä? Toimivatko esimerkiksi päihde- ja mielenterveyspalvelut? Entä lapsiperheköyhyys? Onko sen estämiseksi riittävästi toimenpiteitä, esimerkiksi sosiaalista kuntoutusta tai vastaavaa? Tietävätkö lastensuojelun työntekijät, mitä vanhemmille kuuluu, ja onko heillä välineitä auttaa heitä? Lapsi on keskiössä, mutta tätä monitoimijaisuuttakin haastan siihen, että se katsotaan myös sen koko perheen auttamisen, myös niiden vanhempien auttamisen näkökulmasta, että se systeeminen malli siellä perheessä lähtisi toimimaan sitten parempaan suuntaan ja ottaa nämä kaikki asiat huomioon. Eli olen sote-uudistuksen ja LAPE-uudistuksen suuri kannattaja ja odotan innolla sitä, että semmoiset asiat, jota on nähnyt vuosien varrella, että näiden uudistusten myötä saadaan niihin kunnolla uudistusta ja reformia. Ja toivotan meille antoisaa ja eteenpäin out of the box katsovaa seminaaripäivää kaikille. Kiitos. Lämmin kiitos.